morjes! Mä oon Antti ja mä tulin teille tarjoilemaan uunituoretta reissumiestä. Joo, katos vaan. Se onkin palomies, ei reissumies. Toisot on luotu ja pelastamaan. Tämähän pitää paikkansa. Tää on hieno yllätys siitä, että näkyy meidän kuva muuallakin kuin vaan katukuvassa. Että mikä se hienompaa? Palomies on parempaa. Reissumiestä vaisto vie, älä kysy minun.